Tervetuloa Elitist TV:n kenties hieman vähemmän vakavamielisen jakson pariin. Tällä kertaa on luvassa kunnon unboxing-menoa. Eli meillä on tämmöinen kiva harvinainen herkku kuin Max FX, painainen Elm Streetillä Freddy Krueger-lelu, joka antoi pienille lapsille mahdollisuuden olla Tom Savini tai Rob Bottin, tai kun on kuitenkin Freddy Krueger kyseessä tässä tapauksessa, niin Kevin Yeager. Eli meillä on tässä tämmöinen näyttelijä, joka sitten voidaan maskeerata Freddy Kruegeriksi tässä pakkauksessa mukana olevien asioiden kanssa. Mutta tässä on kuitenkin paha ongelma. Tämä on nimittäin yli 25 vuotta sitten julkaistu lelu, joka on vieläkin avaamattomassa pakkauksessa. Ja se tarkoittaa, että sillä on paljon keräilyarvoa, joten eiköhän tuhota tuo keräilyarvo totaalisesti repimällä tuo pakkaus auki nytten. Lights, camera, action! There's a man called Max, he's in the special effects. Special effects! Hey Fred, thought you were dead, put your face on. Jason, special effects! Special effects! Going werewolf to the caveman. Look so fine like Frankenstein. Special effects! Special effects! Max FX costumes, figures, and special FX theater, each sold separately. New from Matchbox. Mitäs täältä nyt oikein löytyykään? Ainakaan paketin avaaminen ei ollut mitenkään erityisen vaikeaa. Ok, eli meillä on tässä edessämme nämä osat, mitä löytyy kyseisestä paketista. Ne on kiinni tällä lailla mielenkiintoisesti. Mä uskon, että tää on liimalla kiinni. Eli mun pitäisi ruveta repimään tää oikein auki. Eli tää vaurioittaa tätä pahemman kerran. Kiitoksia. Eli tää on semmoista hyvin brutaalia unboxing-matskua. Sieltä Freddyn villapaikat rupesi kilkistämään. No niin, nyt alkaa vihdoin päästään läpi tästä. Okei, eli tässä meillä on meidän näyttelijähahmo. Tää on kai olevinaan Robert Englund. Eli tää on tämmönen hyvin tunteettomalta sosiopaatilta näyttävä hahmo, joka kai sitten on yleisesti Hollywood-näyttelijää edustaa. I understand. Meidän pitää saada nyt ottaa täältä nämä maskeerauksen tarjottavat asiat esille. Eli tässä on Freddyn naamamaskin 2 eri osaa. Veitsihansikas, toinen käsi, Freddyn villapaita. Tässä on otettu Freddyn ikoninen hattu, joka tuntuu hyvin tahmealta, häiritsevän tahmealta. Ja tää on vuonna 1989 julkaistu tämä lelu, mikä on suhteellisen hyvin osuva vuosi. Ja myöskin tämä lelu viittaa siihen, että 80-luvulla maskeeraajia alkoi ensimmäisen kerran tulla julkisuuden silmään, kuten esimerkiksi Tom Savini, Rob Bottin, Rick Baker, ketkä teki maskeerauksia ja teki myös semmoisia niin kuin erikoistehoste olentoja. Paljon tietoisuutta paineli Elm Streetillä elokuvissa, Freddy Krueger-hahmona oli todella suosittu, ja sitten lapsetkin, jopa pienet lapset, tiesi maskeeraajista, kuten esimerkiksi Tom Savini ja Rob Bottin. Kevin Yeager, joka teki tämän Freddy-maskeerauksen ja teki myös tämän Crypt Keeperin tässä Tales from the Crypt TV-sarjasta, hän ei ehkä ollut ihan yhtä tunnettu kuin mitä nämä muut jätkät. Mielenkiintoista, että tää on niin kuin pienillekin lapsille suositeltu lelu, mikä kuitenkin on tehty semmoisen melkeinpä splatter elokuvasarjaan pohjautuen, minkä niin kuin melkein jokainen osa sai X-ikärajan, niin sitten jouduttiin leikkaamaan R-ikärajaa varten, ja
osista 1 ja 5 on ihan saatavilla unrated-versiotkin. Nyt tehdä. Tässä meillä on Robert Englund ja meidän pitäisi jollain tavalla saada maskeerattua hänestä Freddy Krueger. Eli tämä alkaa sillä, että meidän pitää tehdä semmoinen striptiisi, jolla me poistetaan tämän näyttelijän vaatteet. Vaatteet pois. Tää niinku taipuu kuitenkin ihan kivasti. Viattoman lihaksikkaasta näyttelijästä. No niin. Nyt tää alkaa näyttää vähän siltä, kun Painan M Streetillä 1 on siellä käytävällä se yksi tyttö. Hey, Nancy! No running in the hallway. Nämä kengät tuntuu aika helposti luiskahtavan ulos. Katsokaa tämmöistä goreista yksityiskohtaa. Tässä on niin Freddyn aivoja näkyy tästä läpi. Niin kuin elokuvasta tuttu kohta. Olisiko se ollut osa 2, missä Freddy repii sitä? You've got the body. I've got the brain. Tästä laitamme Freddyn naaman ensimmäisen puolikkaan. Tässä on Freddyn naaman toinen puolikas. Ei tietenkään saa katsojille paljastua elokuvassa, niin me yritetään peittää sitä villapaidallaan saada tää kuinka käsi käy tähän. Tuntuu, että tätä ei oikein pysty liikuttamaan tätä kättä. Kun tää käsi on nyt näin, niin tätä voi liikuttaa ihan kuten haluaa, mutta kun tää käsimaski on tässä, niin sitä ei oikein pysty liikuttamaan tai se irtoaa. Ja tämmöisiä tarinoita kuulee näyttelijöiltä usein. Esimerkiksi Peter Weller on kertonut, että kuinka vaikea oli liikkua Robocopin puvussa. Että tämmöistä tapahtuu. Että joskus se vaan niin kuin hankaloittaa liikkumista ja ei maski toimi. Että se niin kuin on hyvin kahlitsevaa voi olla näin voimakkaassa maskeerauksessa. Joten sikäli tätä voi kutsua jopa realistiseksi tätä lelua. Siinä on hyvin oudon näköinen Freddy. Sentään Freddyn hansikasta voi nostaa. Eli tässä meillä on melkein valmis. Enää viimeinen silaus ja hattu Freddylle päähän. Mua vähän niin kuin epäilyttää tää hattu tosin, että saadaan voi pysymään se hattu. Saatiin pysymään ja nytten veitsihansikas tippu, mutta no niin, ja tässä meillä on kuin magian kautta alussa ihan tavallinen näyttelijä, ihan tavallinen ilmeetön palkoihmisnäyttelijä, ja nyt meillä on maskeerausmagian kautta Freddy Krueger hahmo.